vähän erinäköinen keli. Jes, eli morjens taas. Toi äskeinen klippi oli Portugalista, missä mä olin noin pari viikkoa sitten leirillä nuorten maajoukkueen kanssa. Nyt mä oon ihan kotona Suomessa, ja tällä videolla ei ole sen suurempaa tarkoitusta kuin että mä vähän näytän millainen on mun normireenipäivä tälleen kotioloissa. Eli tämän päivän ohjelmassa olisi kaksi treeniä. Toinen on ihan pk-hiihto, semmonen about 2 tuntia vapaalla. Mä menen tonne Petikon ulkoalueen hiihtolauduille hiihtämään. Ja sitten illalla olisi tarkoitus mennä juoksemaan tonne Esport Areenalle radalle. Ja aamupala on syöty, eli eiköhän lähdetä hiihtämään. Jonkun näköinen deja vu-ilmiö, kun viimeksi oltiin tän näköisen kaverin kanssa hiihtämässä. Katsotaan, pysyisikö se tällä kertaa pystyssä koko matka. Ei hyvältä näytä. Meillä kävi ihan hyvä tuuri, että tästä just jo latukaan, mä vähän pelkäsin, että täällä olisi huono keli hiihtää, kun on satanut koko ajan niin paljon lunta, että ei ole ihan, onneksi ei ole ihan umpihangessa puurtamista. Nyt ollaan about lenkin puolivälissä, tunti hiihdetty ja tunti edessä. Latu on aika pehmeä, niin tää on aikamoista puurtamista vähän, että aika raskasta. Nyt on tullut pääkaupunkiseudullekin sen verran hyvin lunta, niin täällä on aika hyvin näitä latuja ajettu. Mutta nyt kun viime yönä satoi noin paljon lunta, niin ei ole oikein ajettu, niin tää menee vähän tämmöiseksi yhden lenkin kiertämiseksi. Kyllä tää tästä. Uhu. Nyt on sekin lenkki saatu päätökseen. Oli kyllä aika raskasta hiihtää tuommoisessa säässä, että tekee kyllä hyvää päästä illalla sit juoksee vähän kovemmalle alustalle. No niin, se olisi päivän toisen treenin aika ja mä oon saapunut tänne Esport Areenalle juoksemaan. Mulla ei ole tarkoitus juosta mitään vetoja, vaan ihan kevyt noin puolen tunnin verkkalenkki, mutta mä en halua juosta sitä tämmöisessä lumisohjossa, niin ajattelin mennä tuonne radalle juoksemaan ihan kevyttäkin lenkkiä. Ja ikkunasta kun katsoo, niin en taida olla ainoa, kenellä on ollut sama idea. Mutta eiköhän sinne ihan hyvin mahdu. Lähdetään juoksemaan. Nyt on saatu päivän toinenkin reeni tehtyä. Oli aika väsyneet jalat, että ehkä se aamu lenkki vielä tuntuu. Mulla ei yleensä tässä vaiheessa harjoituskautta eli tällä tammikuussa, tammikuun loppupuolella hirveän hyvin kuulee vielä tuo juoksu. Eikä varsinkaan tällä reenikaudella, kun mä oon ensimmäistä kertaa ikinä teen ihan salilla voimaharjoittelua. Mä oon ihan hyvin saanut tehtyä noita voimareenejä, niin jalat on vetänyt niistä sen verran jumiin, että ei oikein juoksu vielä kuule, mutta onneksi tässä on vielä kauteen hyvin aikaa, niin ehtii vielä rakentaa sitä vauhtiakin sitten. Mutta mä ajan tästä kotiin ja syön hyvin ja vedän vielä venyttelyn, niin siinä on hyvä reenipäivä pulkassa. Eli kiitos kun katsoit ja nähdään ensi kerralla. Morjens!